Jotta me voitaisiin ymmärtää, missä me ollaan nyt tällä hetkellä, niin meidän varmasti pitää katsoa vähän niin kuin taaksepäin ja historiaa, että miten me ollaan tähän pisteeseen tultu ja millaiset tavallaan keskeiset ö, solmukohdat meidän, meidän suomalaisen koulun historiassa on. Voitko Jari maalata meille vähän aikajanaa suomalaisen koulun, koulun historiasta ja sitä kautta ehkä päästäisiin nykypäivään ja voidaan juttaria, porautua siihen, miltä se näyttää nyt tällä hetkellä lyhyt versio. Suomi tuli tämän julkisen koulun piiriin kuitenkin aika myöhään eurooppalaisia valtioita ihan loppupäässä. Ja sehän johtui siitä, että me oltiin pitkään ensin Ruotsin vallan alla. Ruotsi ei hirveästi ollut kiinnostunut meidän koulujärjestelmän kehittämisestä. 1700-luvulla alkoi näyttää siltä, että alue jää ehkä sodan jalkoihin, niin ne ei senkään takia investoineet kuin linnoituksiin. Uusia kouluja perustettiin ihan muutama 1750-luvun loppupuolella. Sitten siirryttiin Venäjän osaksi ja sieltäkään ei tullut mitään inputtia. Eli kestää aika pitkään ennen kuin sitten kotimaisin voimin kansainvälisiä virtauksia seurata ja lähdettiin vaatimaan niin kuin laajempaa koulutusta kuin vain ruotsinkieliselle eliitin pojille. Mutta se oli aika nopea projekti, kun se saatiin käyntiin 1860-luvulta, niin Suomi oli ensimmäisiä Euroopan maita, joka toteutti kuitenkin myös tyttöjen kasvatusta systemaattisesti. Ja sitten me tehtiin yhteiskoulut, eli tytöt ja pojat samassa koulussa lukion saakka kansanopetus tai kansakoulu eteni sitten hitaammin. Ja siinä oli tietysti resurssipula ja maan demografia, pitkät etäisyydet, ihmiset hajallaan, joten kesti sitten aina sinne nuoren tasavaltaan ennen kuin saatiin se maaliin. Ja siinä Soiniselle antaisin tämmöisen kreditin siitä, että hän oli ensimmäisiä sivistysporvaria, joka näki, että me tarvitaan kaikille se kansakoulu, jotta uutta tällaista sisällissotaa ei, ei sitten syttyisi. Ja onhan siellä monta vaihetta. Sitten, äh, sitten tuota, sisällissodan jälkeen tosiaan meillä oli hyvin eriytynyt systeemi, kansakoulu työväestölle ja maalaisille ja sitten oppikoulu kaupunkien eliitille näin vähän kärjestäen ja siinä sitten 2030-luvulla mentiin, mentiin sillä rakenteella, sitten tuli taas sotavuodet ja sodan jälkeen sitten vasemmiston voimistunut tuota, vaatimus tämän demokratian lisäämiseksi koulussa, niin alkoi tuottaa sitä keskustelua ja niin me sitten 50-lukuja, alku 60-lukua siitä kiisteltiin ja sitten saatiin peruskoulu lopulta, joka sitten tavallaan yhdisti koko, koko systeemin. Ja sitä on paljon tutkinut myös ja on pakko myöntää, että se kyllä erittäin huolella suunniteltiin. Se oli tosi vaikea projekti. Kaksi aivan erilaista niin kuin instituutiota. Oppikoulu hyvin vaativa, suoraan yliopistoon tähtäävä ja sitten tämä kansanopetus, joka oli tota kansakoulun osalta paljon käytännöllisempiä sillä tavalla niin kuin kurssit aika suppeita, niin ne piti fuusioida. Niin sehän vaati sitten uudistuksia ihan kaikessa tuntijaossa, opetussuunnitelmissa, oppimateriaalissa, opettajien koulutuksessa. Mikä se muutoksen ajo niin kuin liikkeelle? Mitä sä näet, mitkä oli keskeisiä voimia Yhteiskunnan muutos. Eli, eli tavallaan tämä tasa-arvovaatimus, mutta sitten myöskin elinkeinojen muutos. Maalta kaupunkiin, pellolta tehtaaseen. Nuoret ei kokoontunut enää maitolaiturilla, vaan ostokeskuksissa. Ja samoin sitten tämä, niin kuin alasuutari on todennut, niin hyvinvointivaltion rakentaminen, eli tämmöinen suunnitteluyhteiskunta korostui silloin 60-70-luvulla. Ja sen seurauksena tuli sitten peruskoulu, ja, ja se tuotti sitten käsittämättömän hyvän tuloksen kuitenkin 30 vuoden aikana. Ja sitä alettiin kritisoida 90-luvulla, tasapäinen, kallis, tehoton. Kari Raivio, Helsingin yliopiston rehtori, kirjoitti tällaisia yliöitä. Ei ne perustunut mihinkään tutkimukseen, ne oli tämmöisiä niin kuin, hypoteeseja siitä, että missä mennään. Hän myös kritisoi opettajan koulutusta aika voimakkaasti siihen aikaan. Ja sitten tuli ensimmäinen pisa, ja kaikki oli vähän yllättyneitä, että mikä tämä nyt on, mitä tässä tapahtuu. Oikein uskottu Suomessakaan. Sitten tuli toinen pisa ja kolmas pisa. Ja sitten me oltiinkin yhtäkkiä tämmöinen niin kuin mallimaa kasvatuksessa. Tänne tuli suurten sanomalehtien toimituksia. New York Times, San Francisco Chronicle lähetti omat toimittajansa Suomeen. Ja niitä kiinnosti se, että me ei myöskään investoitu siihen peruskouluun. Kauheasti enempää kuin muut. Itse asiassa aika puolivälissä sitä rankingia. Monet Euroopan maat laittoi enemmän rahaa kouluunsa ja sitten kuitenkin pärjäsivät huonommin siinä pisassa. Mutta silloin kun tämä pisahype jo alkoi, olin, olin aika kriittinen, koska sehän on vain yksi mittari ja se alkoi niinku sitten ylikorostua mun mielestä. Ja, ja nyt sitten taas kun sen kautta rytätään se koko koulu jossakin medioissa, niin eihän sekään nyt pidä paikkaansa. Eli tästä täytyy aina varoa näitä tämmöisiä hyvin voimakkaita. Niin päätelmiä siitä, missä mennään.